Nyt täällä musasoo tuossa taustalla, bongasin kaksi oikea sporttisen näköistä kilpailijaa valmiina haasteisiin. Nice Run, onko eka kerta täällä? Tää on kolmas vuosi. Kolmas kerta, joo. Okei. Okay. Minkä takia te tuutte tänne aina yhä uudestaan nyt kolmannen kerran? Tää on kiva kesätapahtuma koko työporukalle. Joo. Niin, tossa menisin kysyäkin, että teillä oli tossa teidän osajoukkoista jäi tonne kauemmas. Teijät sai tähän vähän sivuun, niin te ootte siis työporukkaa. Mistä firmasta? Alavieska S-Marketista. Okei. Okay. Mistä tää ajatus, kuka teidän työpaikalla järkkää tämmöstä? Onko se ihan yhteinen vai onko se joku ottanut vähän niinku, että nyt mennään tonne? No ehkä se on tuolta osuuskaupalta, että osuuskauppa KPO ponsaa meille nämä liput tänne ja tää on ainakin joka kesä semmonen kiva tapahtuma. Tässä on ollut aika hyvä tunnelma, musa pauhaa ja paljon kilpailijoita, aurinko paistaa, niin mikä sulla on niin kuin oma fiilis nytte? Hyvä fiilis, tulee hyvä päivä. Onko mitään tommosia tavoitteita tuohon itse juoksuun, ootteko pistänyt henkilökohtaiseen tai joukkueelle? Kunhan maaliin päästään. Se tuntuu olemaan aika monella, onko sulla sama? Sama. Mutta eikö näissä ole just kivointa se, että on niinku hyvä fiilis ja yhteishenki? Kyllä, juuri se. Juuri se. Onko teillä joukkueella mitään niinku tommosia kannatushuutoita tai jotain fiilistelyjuttuja? Lähettekö te ihan niinku ilman semmosia sotaa? No eipä meillä mennä ihan fiiliksen mukaan vaan, että katsotaan mitä löytyy matkan varrelta sitten. Keksitte lennosta, hei. Kiitos paljon ja erittäin hyvää juoksua. Kiitos. Kiitos.